Synkkiä pilviä, pelkkää harmautta. Suomen velkaantumiselle ei näy loppua. SDP ei ole suostunut avaamaan, mistä se olisi valmis leikkaamaan ensi vaalikaudella. Sumutetaanko tässä äänestäjiä ja mennäänkö vaaleihin silmä tummessa? SDP:n varapuheenjohtaja Matias Mäkynen, eduskuntavaaleihin on alle puoli vuotta aikaa, mutta SDP:n talouslinja näyttää julkisuudessa olevan aika epäselvä, miten tiukasti te olette sitoutuneet velkaantumisen taittamiseen seuraavalla vaalikaudella, ja itsekin olet puhunut vähän eri tavoin julkisuudessa näistä asioista, niin kysytään nyt suoraan, onko tavoitteesi se, että julkinen talous on tasapainossa seuraavan vaalikauden lopussa? Jos me ollaan nousussa suhdanteessa, niin kyllä Suomen julkinen talous pitää olla tasapainossa, mutta talouspolitiikka on aina sidottu aikaan ja suhdanteisiin. Eli tiukasti et aio sitoutua tähän tavoitteeseen? No, jos meillä on merkittävä taantuma koko seuraavan vaalikauden, niin pidän epätodennäköisenä, että mikään hallitus tekee ylijäämäisiä budjetteja. No, valtionvelka nousee ensi vuoden loppuun mennessä jo 146 miljardiin euroon, ja uutta velkaa otetaan ensi vuonnakin reilut 8 miljardia euroa. Valtiovarainministeriön budjettipäällikkö Mika Niemelä on arvioinut, että sopeutustarve on 10 miljardia euroa kahden seuraavan vaalikauden aikana. Onko SDP tästä samaa mieltä? Se on hyvin, ne on tosi isoja lukuja. Viime vuonna alitettiin VM:n arvio 8 miljardilla eurolla. Tänä vuonna voi olla, että alitetaan jopa vielä enemmän valtiontalouden tasapainoarvio. Ja toivon, että tällä linjalla pystytään jatkamaan. Sen takana on se, että meidän työllisyyskehitys on ollut paljon parempaa kuin mitä valtiovarainministeriö on arvioinut. Meidän verotulot on kehittyneet koko ajan paljon paremmin kuin on odotettu. Ja me ollaan kaikki kasvuodotukset pystytty ylittämään. Nyt tällä hetkellä taas ollaan tilanteessa, jossa on tosi iso epävarmuutta. Kukaan ei tiedä, että minkälainen suhdanne on jo ihan vaan puolen vuoden päästä. Ja se johtuu tästä hyökkäyssodasta, energiahinnan noususta, inflaatiosta ja miten nopeasti se taittuu, miten rahapolitiikkaa tullaan seuraavan puolen vuoden aikana tekemään. Ja kaikki tämä vaikuttaa siihen, että minkälainen sitten finanssipolitiikan mitoitus pitää seuraavan vaalikauden alussa olla. Mutta kyllä, SDP on sitoutunut edelleen siihen, että velkasuhde pitää laskea. Kaikista tärkein mittari, mitä valtiovarainministeriökin nyt pitää tärkeimpänä, on tämä velkasuhde. Se on laskenut viime vuonna, se laskee tänä vuonna, se tulee uskoakseni laskemaan myös ensi vuonna. Eli me ollaan jo paremmalla tiellä, vaikka tässä on aika vaikeita vuosia kyllä takana. Palataan vielä tähän valtiovarainministeriön budjettipäällikön arvioon. Hänellä on kuitenkin paljon tietoa arvionsa pohjaksi. Oliko tästä nyt rivien välistä luettavissa, että SDP pitää näitä lukuja liian isoina tai ei luota ministeriön arvioon? Ei missään tapauksessa. Valtiovarainministeriö tekee täysin niin kuin sinänsä faktaperusteisesti, mutta se tekee niin kuin virka vastuuseen kuuluu varovaisuusperiaatteen pohjalta niin kuin arvioivat tätä tilannetta, että jos jatkuu tällainen heikko kehitys niin kuin tähän asti on jatkunut, tai niin kuin he ovat nähneet koko ajan, että jatkuu. Tähän asti tällä hallituskaudella ollaan pystytty nuo ennusteet ylittämään joka vuosi, ja se pitää olla tavoitteena jatkossakin, että ei tehdä mitään 8 miljardin alijäämiä, vaan mieluiten pistetään taloustasapainoa mahdollisimman nopeasti. Tärkeintä on kuitenkin se, että velkasuhde saadaan laskuun, eli että meidän talous kasvaa nopeammin kuin meidän velkaantuminen, mutta myöskin julkisen talouden tasapaino pitää olla nousukaudella tavoitteena. No, Petteri Orpo puhui tuossa Ylen ykkösaamussa viime lauantaina, että ensi vaalikaudella pitäisi olla miljardi euroa vähemmän velkaa vuodessa. Onko tämä hyvä tavoite? No, se on ihan realistinen tavoite, jos meidän talous on kasvussa. Mutta jos meillä ei ole talouskasvua, niin siitä tulee hyvin vaikeaa. Silloin se tarkoittaa leikkauksia ja silloin sellaisten leikkausten löytäminen, jotka eivät heikennä meidän tulevaa talouskasvua ja jotka eivät heikennä meidän tulevaa talouden tasapainoa, niin ei ole ihan yksinkertaisia. Kokoomus on tietysti esittänyt näitä sosiaaliturvaleikkauksia ja ne on hyvin epäoikeudenmukaisia. Ne johtaa myös meidän työmarkkinoiden jäätymiseen parhimmillaan, jos esimerkiksi juuri sieltä asumistuesta, mistä kokoomus on esittänyt leikkauksia, lähdetään leikkaamaan, niin se on varsinkin tänne pääkaupunkiseudulle erittäin vaikea asia muuttoliikkeen kannalta, sen kannalta, että me saadaan houkuteltua työvoimaa sinne, missä työpaikat on. Et näiden leikkausten tekeminen niin, että ne eivät vaikuta negatiivisesti meidän tulevaan talouskasvuun, niin ei ole ihan yksinkertaista. Mutta jos meillä ei ole talouskasvua, niin silloin talouden tasapaino
on vaikea saavuttaa mitenkään muuten kuin heikentämällä meidän palveluita. No, tätä hallituskautta ovat kiistatta koetelleet kriisit. Ensin tuli korona ja sitten Venäjän hyökkäys Ukrainaan. Velkaa on jouduttu ottamaan paljon, mutta nämä kriisit eivät selitä suinkaan kaikkea, ehkä noin puolet. Valtiovarainministeriön työryhmä on nyt esittänyt, että hallitusohjelmiin pitäisi jatkossa kirjata miljardien eurojen menoleikkauksia ja verojen korotuksia, mikä sitouttaisi poliittiset päättäjät tiukempaan talouskuriin jatkossa. Onko tämä jonkinlainen näpäytys tälle hallitukselle? No, sitähän täytyy kysyä valtiovarainministeriöltä, mutta nähdäkseni ei ole valtiovarainministeriön virkamiesten tehtävä näpäytellä poliitikkoja. He ovat toteuttamassa sitä linjaa, jota hallitus päättää. Tästä talouspolitiikan linjasta on totta, että tässä on kriisien takia jouduttu ottamaan velkaa, mutta on tehty myös pysyviä menolisäyksiä. On tehty hallitusohjelmassa noin 1,4 miljardia euroa vuodessa pysyviä menolisäyksiä, ja ne on tehty nimenomaan koulutukseen, tutkimukseen, muun muassa luonnonsuojeluun, ja sitten meidän ihan viranomaistoimintaan, poliiseille ja niin edelleen. Ne nähtiin välttämättömiksi, ja varsinkin nämä koulutuksen ja tutkimuksen investoinnit on olleet nimenomaan tulevaisuuteen pohjautuvia, semmoisia, että meidän kasvu voisi tulevaisuudessa olla vahvempaa. Meillä on aikaisemmilla hallituskausilla jouduttu leikkaamaan koulutuksesta ja tutkimuksesta, ja se näkyy nyt meidän heikompana kasvuna. Sitten toisaalta meillä on tehty pysyviä menolisäyksiä nyt energiatuotantoon tässä tämän Ukrainan sodan jälkeen. Meidän on välttämätöntä lisätä kotimaista energiatuotantoa. Sitä onneksi syntyy tällä hetkellä markkinaehtoisesti tosi hyvin. Meillä on valtavat investoinnit, ihan ennätystason investoinnit tällä hetkellä yksityisen rahalla liikkeellä. Ja sen kautta me pystytään tulevaisuudessa olemaan energiaomavaraisempia. Meidän energiahinta tulee myöskin laskemaan tämän akuutin kriisitilanteen jälkeen. Kyllä, kyllä. Mutta nyt ei mennä tähän energiapolitiikkaan, vaan puhutaan suoraan näistä leikkauksista. Nyt on kuitenkin näyttää siltä, että menoleikkaukset ovat ensi vaalikaudella välttämättömiä. Ja osa ekonomisteista on puhunut myös verojen korotuksista. Mikä olisi SDP:n suhde? Kuinka iso osa pitäisi olla ensi vaalikaudella menojen leikkauksia ja entä verojen korotuksia? Ei meillä ole mitään suhdelukua tässä esittää, mutta varmasti molempia tarvitaan. Kuinka paljon suunnilleen? Meillä on seuraavana viikonloppuna puoluevaltuuston kokous, jossa Sanna Marin tulee tämän meidän talouslinjan yksityiskohdat esittelemään. Ja se, mä en rupea ennakoimaan sitä tässä, mutta on selvää, että varmasti tarvitaan sopeutusta. Tällä hallituskaudella on tehty 370 miljoonaa, ja jos se kohdistuu esimerkiksi perusväylänpitoon, joka on meidän elinkeinoelämän kannalta negatiivinen asia. Toisaalta meillä on aika isoja investointitarpeita, myös meidän kaikki puolueet on sitoutuneet tutkimus- ja kehitysinvestointeihin, mutta myöskin siihen, että meidän koulutusaste nostetaan 50%, myös se vaatii merkittävästi rahaa. Eli meillä on tässä tämmöinen aika hankala tasapainoillut tilanne, eli meidän täytyy samaan aikaan löytää säästöjä ja leikkauksia, esimerkiksi yritystuista, leikata sieltä, jossa se on säilyttävää, ja mieluummin suunnata sinne, jossa se johtaa talouden uudistumiseen. Ja sitten samalla meidän pitää varmasti joitakin veronkorotuksiakin tehdä siellä, missä sillä on kaikista pienin vaikutus talouden kasvuun ja talouden uudistumiseen. Tähän loppuun voisi ottaa ihan muutama iso konkreettinen menoleikkaus, mitä SDP voisi olla valmis harkitsemaan. Nämä tulee viikonloppuna Sanna Marinilta, mä en rupea ennakoimaan tässä. Ei yhtään mitään, ei. Kosteikkoviljelyä ei ansiosidonnaista. Kyllä sinänsä budjettikirjasta varmasti löytyy myös leikattavaa ja leikkauskohteita, vaikka nyt äsken nyt sanoin nämä yritystuet, jotka kaikkien on aina helppo sanoa, mutta ei sieltä mitään miljardiluokkaa kyllä yritystuistakaan ole löydettävissä. Sen voin niin kuin samalla vesittää sen oman niin kuin esitykseni. Toisaalta meillä on niin kuin massiiviset tuet, yritystuet myös maatalouden puolella, nekin pitää katsoa läpi. Kaikki meidän tulonsiirtojärjestelmät täytyy katsoa, että ne varmasti kannustaa talouden uudistumiseen, yrittämiseen ja työllistymiseen. Entä jotain verojen korotuksia? Pitäisikö varakkaille ihmisille esimerkiksi? Me emme lähtökohtaisesti halua mitään veroasteita lähteä korottamaan, vaan enemmänkin huolehtia siitä, että meidän veropohja on mahdollisimman laaja. Eli periaate on, että matalat verokannat, laajat veropohjat, ja mieluummin lähdetään laskemaan veroasteita kuin nostamaan. Ja näistäkään ei mitään tarkempaa nyt tässä haastattelussa? No ei, meillä on tässäkin hallituksen pöydällä edelleen vielä joitakin hankkeita, jotka tähän veropohjaan puuttuisivat, mutta katsotaan saadaanko niitä vielä tällä hallituskaudella eteenpäin. No, näitä jäämme odottamaan. Kiitos haastattelusta. Kiitos.